No niin, se olisi sitten lokakuinen perjantai-ilta ja paikkana olisi Oulu tällä kertaa. Pimiä Rogaining. Viime vuonna oli hauskaa. Ja vaikka 6,5 tuntia tässä istuttiin Tampereelta autossa tänne ja käydään yö polkemassa ja huomenna istutaan taas autossa, niin kyllähän tänne pitää tulla katsoa, mitä kaikkea tänne on keksitty. Mutta kiva laulussa taas.